siihen jäähän sitten hyökkäävän ja sitten kiekko jäähän. Ja tästä Kaapi Turkulainen viimeisellä sekunnilla JYPi kultakypärä huudattaa hipposta ja se onnistuu täydellisesti. Tämä peli on tasan. Uskomaton suoritus jyväskyläläisryhmältä. Jäljellä Niku. Pitkä on ollut pätkä Pelikanssin kolmikolla puolustaa koko tämän alivoiman ajan. Turkulainen Gardiner ja sinne heiluu! Reed Gardiner ja JYP voittaa tämän thrillerin 5-4. Ja kyllähän se Jyvä tulee kohdalleen. Illan toinen maali Gardinerille. Ja näinhän myös maalipörssin jaetulle kärkipaikalle siirtyy. Reed Gardiner, yksi illan suurista sankareista, mutta kyllä niitä JYPin sankareita tässä illassa piisaa vähän muitakin. Totta kai myös Michael, Severi Lahtinen, kun menee tässä jo Michael Jolin kanssa vähän nimiä sekaisin. Nämä miehet kuitenkin ovat maalipörssin kärjessä, eli Reed Gardiner ja Michael Jolin 24 maalia. Severi Lahtinen neljän tehopisteeniltä, Jerry Turkulainen viimeisen sekunnin tasoitusmaali ja vielä alustaa tämän voittomaalin. Huima ilta! Jyväskylässä ollaan kyllä kiekkoa saatu nähdä. Oikein sellainen hitaasti kiihdyttäen oli tämän illan trendi. Ja lopputulemana oli kyllä oikein nautinnollinen täytekakku.